Aloita menemällä osoitteeseen helmet.fi. E-aineiston löydät painamalla sivun oikeasta yläkulmasta löytyvää nappia, jossa on kolme viivaa. Avautuneesta valikosta painetaan e-kirjastopainiketta, jonka jälkeen vieritetään sivua alaspäin. Täältä löydät linkit Helmet-kirjaston e-aineistoon. Tässä videossa keskitymme Ellipsin käyttöön, joka on listan ensimmäinen valinta, joten painamme nyt sitä. Nyt olemme Ellipsissä. Voit kirjautua sisään painamalla oikeasta yläkulmasta löytyvää painiketta. Tarkista ensin, että kirjastoksi on valittu Helmet-kirjastot. Tämän jälkeen kirjaudutaan sisään kirjastokortilla. Kortin numeron löydät kirjastokortin takapuolelta. Kun olet kirjautunut sisään, voit etsiä itseäsi jotain luettavaa tai kuunneltavaa. Voit selata aineistoa painamalla sivun reunoista löytyviä nuolinäppäimiä tai käyttämällä alhaalta löytyvää sivun vaihtoa. Jos mielessäsi on jokin tietty kirja, voit etsiä sitä käyttämällä ylhäältä löytyvää hakukenttää. Voit tarkentaa aineiston hakua käyttämällä ylhäältä löytyviä suodattimia. Saatavuusvalikosta voit saada ellipsin näyttämään vain saatavilla olevan aineiston. Kun taas tiedostomuotovalikosta voit valita, onko näytettävä aineisto e-kirja vai äänikirja. Kun haluat lainata aineistoa, paina ensin kirjan kansikuvaa. Tältä sivulta näet kirjan tiedot ja esittelyn. Voit lainaamisen lisäksi myös esikatsella kirjaa. Esikatselu on saatavilla myös silloin, kun itse kirja ei ole lainattavissa. Voit lainata kirjan painamalla joko lue selaimessa tai lataa koneellesi. Kirjan sivua voi vaihtaa painamalla sivun reunoista löytyviä nuolia tai käyttämällä alhaalta löytyvää aikajanaa. Yläriviltä Helmet-logon vierestä löydät kappaleen vaihtonapin. Suurennuslasit, joilla voit säätää tekstikokoa. Asetukset, josta voit vaihtaa kirjan tyyppiä ja sivun teemaa. Ja lopuksi kirjanmerkkinappi. Voit painaa lisää kirjanmerkki, jolloin samaa nappia painamalla voit hypätä suoraan omaan kirjanmerkkiin. Pääset takaisin kirjan tietoihin painamalla vasemmasta yläkulmasta löytyvää kotinappia. Äänikirjoja voit kuunnella painamalla kirjan sivulta löytyvää kuuntele-painiketta. Saat äänikirjan päälle painamalla kirjan kannen alapuolelta löytyvää play-painiketta. Tämän napin vierestä löytyvillä napeilla voit kelata äänikirjaa 30 sekunnilla joko eteen tai taaksepäin. Kirjan yläpuolelta löydät kappalevalikon ja alimmaisena on lukunopeuden säätö. Pääset takaisin äänikirjan tietoihin painamalla vasemmasta yläkulmasta löytyvää kotinappia. Kaikki lainattu e-aineisto palautuu automaattisesti eräpäivänä, mutta jos haluat itse palauttaa lainaamasi aineiston, voit painaa ylhäältä löytyvää oma kirjahyllynappia. Tältä sivulta näet kaikki nykyiset lainat sekä suosituksia kirjoista, jotka saattavat olla sinulle kiinnostavia. Kaikkien lainattujen niteiden vierestä löytyy painikkeet lukemisen tai kuuntelemisen jatkamiselle ja lainan palautukselle. E-kirjoissa on vielä erikseen painikke kirjan koneelle lataamiselle. Jos haluamasi aineistoa ei ole saatavilla, voit varata sen painamalla saatavuuslaatikosta löytyvää Tee varaus-nappia. Tämän jälkeen sinun pitää kirjoittaa oma sähköpostisi, jonka jälkeen sinut laitetaan jonoon ja saat ilmoituksen, kun kirja on käytössäsi. Saatavuuslaatikosta näet myös, kuinka monta kappaletta kyseistä kirjaa on olemassa ja milloin niitä on saatavilla. Kun haluat kirjautua ulos, paina oikealta ylhäältä löytyvää Kirjaudu ulos-painiketta.